edes vitu homoa. Kuule vittu Korville vittu. Pitää olla kyllä aika paskat kuulokkeet, kun saadaan kuulen oma ääni niinku mä huomaan. Minkä ikäinen sä oot? No vittua se sulle kuuluu, saatana pedofiili. Jotta ei varmaan jollain saatana valkoisella pakulla pitkin kaupunkeja, saatana ehtii minua. Toi on ihan stereotypia vittu. Vittu se on vitu omikortaa. Kävisit sen peruskoulun loppuun, niin ymmärtäisit No vittu asioista odota jotain. nyt vittu, pitää pari vuotta vielä mennä saatana repuun. Pari vuotta vielä, ei helvetti. Vittu joo. Vitu 7-luokkalainen. Laskeni 3 vuotta vielä. Selkeä vittu on sieltä ensin. Siis vittu tähän päätän, tähänkö mun elämä on vittu tullut, et mä vittu riitelen jonkun vittu 9V Jonnen kanssa, jolla on vittun kunnon voice changeri. Mä oon vittu riitelen semmosen Jonnen kanssa, saatana, täällä niinku kesken vittu melkein kesken. 9V Jannella voice changer vittu, no niin. Kuulit kyllä. Joo, tuppukin homma. Joo, no mikäs siinä? Joo, vittu pidä turbos kiinni, ketä ei kiinnosta. Onko se vähän äkäinen? Siis se tosta huomaa, että pitäis olla nukkumassa, kun menee noin sekaisin. Paskas! Mun Kuulit nukkumaan meno kyllä. aika meni jo, eiku ei. Saatana, en varmaan mene tuon vittu homo Aleksi vittu puolella. Vittu sä oot vammanenkin, mitä vittua? Hetkellä tulee varmaan kohta vittu housu. No en ihmettele kyllä. Sä kuulostit vitun pahoinvoinnilta, mene nukkumaan läpi. Ei mulla muuta Läski oo. vittu. Läski. Sullahan se vitun paksun kuulonen ääni on. No vittu anteeksi, kun on vähän ihminen vittu. Ai oot vähän lihava vittu. No vittu anteeksi, kun elän, mutta niinku en mä vois sille mitään, jos mä elän. Lihava pikkupoika, voi vittu, kiistaako se on koulussakin ihan helvetisti. Vittu, jos sä oot 18, niin vittu, Joo. sä painat varmaan 5 miljoonaa kiloa enemmän kuin vittu maailman läskein. 5 miljoonaa kiloa enemmän kuin läski ihminen. Siis vaikka mä oon näinkin vitun sekaisin, niin mä tajun, että toi on vitun tyhmää.